Piippu on romahtanut. Elikkä viime kerralla kun kuvattiin piipuhormeja, molempia kanavia, niin se näytti siltä, että ne johtaa loppupeleissä yhteen. Ja tämmöisessä rakenteessa ei kommenttien mukaan ole mitään järkeä, eikä semmoista rakennetta ole luultavasti ikinä tehty. Joten vaihtoehdoksi jää se, että se on romahtanut. No pienen tarkastelun jälkeen asianlaita on juurikin näin. Elikkä se väliseinä kahden hormin välillä on romahtanut ja sen takia ne viettää nyt loppupeleissä samaan. Käydään yläkerrasta katsomassa, mistä on kyse. Sieltä sen näkee. Täältä kun kurkataan tonne, niin nähdään mikä on asianlaita. Ja tästä nähdään nyt. Tää on se hormien välinen seinä, mikä tässä on. Eli tässä etualalla menee yksi hormi alas ja tuolla takana menee toinen hormi alas. Ja tää on tosiaan se väliseinä. Ja tässä pitäisi mennä noita tiiliä tonne ylöspäin. Tässä näkyykin noita nauloja. Tossa. Tuolla. Ja ehkä vielä vähän ylöskin päin jatkuu. Niin. Noita nauloja vasten. Niin nämä tiilet on maannut noita nauloja vasten. Ja tietenkin ne on muurattu myös. Mutta tää väliseinä murtu sen takia, kun tuota ylhäältä tiputettiin sitä rautakankea. Toi hormien väliseinä rikkoutui siitä, kun tiputettiin tuota ylhäältä toiseen kanavaan sitä, tai toiseen hormiin sitä rautakankea. Tää hormi ei ollut suora, tai ei mennyt suoraan alas, vaan se tekee tämmöisen mutkan tuolla, jonka takia se rautakangen voima kohdistui just tuohon hormien väliseen seinään, eli yhteen tiiliskiveen käytännössä. Ja sitten kun se tiili antoi periksi ja romahti tonne alas, niin sinne tippui naakanpesä ja kaikki muutkin roskat. No, nyt me puhistin ja sain auki kokonaan myös ton toisen hormin puolen. Ja otin tosta nyt vielä pari tiiliskiveä pois hormien välisestä seinästä. Niin nämä molemmat kanavat on auki. Mutta ne vaan yhdistyy nyt sitten näihin molempiin hormiin. Onko siitä mitään haittaa? En osaa sanoa. Etenkin jos ei käytetä tuota kammarin puolen tulipesää ollenkaan, vaan käytetään pelkästään tulipesää keittiössä. Niin käytännössä hormit ja kanavat on nyt auki, mutta ne yhdistyy sitten tässä, koska meidän hormien välinen väliseinä on rikki. Ja savua tulee silloin sitten molemmista hormeista. Eli tämmönen meillä nyt on tilanne tässä. Tiedättekö mitä me nyt tehdään? Tilkitään nämä kaikki reijät, mitä ollaan saatu tänne aikaiseksi. Ja otetaan nyt koesavut vihdosta viimein tästä. Kyllähän se homman pitää edetä. Me tarvitaan lämpöä tähän torppaan. Ja sen lisäksi me tarvitaan lämmintä vettä, että voidaan siirtyä seuraavaan haasteeseen, joka on, no tutkitaan kaivot, mutta meidän pitää myös tutkia viemärit ja siihen tarvitaan lämmintä vettä. Ja lämmintä vettä me saataisiin täydellisesti tällä laitteella. Mutta edetään askel kerrallaan, tilkitään nyt noita reikiä ja laitetaan koekynsitulet tonne. Ja tilkintä meillä tapahtuu nyt palovillalla. Tällä nyt vaan estetään, että saadaan tehtyä toi testi ja ei tule savuja sisällä, että suuri osa savuista menisi sinne, minne niiden pitääkin mennä. Sitten siirrytään yläkertaan.
Palovillatiili. Hyvä tuli mummon jalasta, kun se tervatti. Ja polttopuuksi löydettiin jonkun isoisän vanhoja käsitöitä. Tämmönen. No sit se on totuuden hetki. Päätyykö tää siihen, että palokunta on pihassa vai? Nääkät toimi ikinä pakkasessa. Onneksi meillä on 3 tähden hotelli Lichtingin, joku saksalainen hotelli, niin tulitikut. Nääkin on varmaan jotkut perintötulitikut. Vielä sytty kuitenkin. Toistaiseksi näyttää ihan hyvältä. Tutusvetoa oleva eikä ainakaan nyt vielä työnnä sisälle savuja. Siellä se liekki loimuttelee. Käydään siihen vielä vähän pahvia, että saadaan kunnolla savua sieltä pihalle ja katsotaan, että varmasti tätä rööristä tulee savua. Nyt ne tuleet on vielä niin pienet, että näkyy vaan semmoista pientä lämpöväreilyä tuolla, mutta se oli tarkoituskin, että ei tehdä mitään shokkilämpöjä tonne, vaan pidetään ensin pientä lämpöä. Ja nyt saatiin testattua, että tää vetää. Me kävin jo tuossa Ullekollakin katsomassa, että sielläkään ei ole savua, että sieltä ei ole mitään vuotoja. Hyvin vetää, hyvin menee savut nyt pihalle. Annetaan tuon tosiaan nyt palaa ton pesällisen, mikä siinä nyt on noita tikkuja ja risuja. Laitetaan vielä vähän pahvia siihen ja sitten samalla voitaisiin katsoa sitä, käytetään sitä hellasta niitä levyjä pois ja laitetaan se paikalleen. Pitää sitten antaa sammua tuon nykyiset tuleen, kun ne on siellä tuhkapesässä, niin saa sitten samalla vielä tyhjentää ja imuroida se ennen kuin laittaa se uunin takaisin paikalleen tai se hellan. Tosi hieno juttu ja aurinkokin rupesi paistamaan, niin sanonta, että paista se aurinko välillä paista se aurinko välillä risukasaankin, niin pitää tässä tapauksessa täysin paikkansa.
kirjaimellisesti. Ai ai. Taas homma etenee, tai tuntuu siltä, että hommat etenee, niin se aina luo motivaatiota myös. Tästä vähän pahvia palaamaan sinne vielä. Hyvä. Antaa sen kärventyä siellä nyt sitten. Joo. Avataan pikkasen nyt itse liettä ja katsotaan, että siellä on varmasti kaikki kunnossa ennen kuin tyrkätään se paikalla ja saadaan tänne lämpöjä. Huhhuh. Hienoa. Tästä liedestäkin tuli sen verran varoituksen sana, että tää sisältää asbestia. Ja se mitä katoin, niin se asbesti ilmeisesti on sitten tuolla niinku levyinä. Ja jos niitä nyt ei mene poistamaan ja kulmahiomakoneella hiomaan, niin meidän pitäisi olla turvallisilla vesillä. Mutta asbestia on käytetty. Ainakin imuria täällä saa varmasti käyttää. On niin tumma, ettei näy edes kameralle. Ja tämä on nyt tän näköinen yksilö. Ei ole ihan hetkeen varmasti puhistettu, että on karstainen. Puhistetaan nyt ensin. Ja katsotaan sitten jatkoja. No niin, eikö se näytä jo aika hyvältä? Ei sitä nyt ruveta enempää rapsuttelemaan. Täällä näyttää olevan nämä tulikivetkin ihan ok kunnossa, ainakin nopealla vilkaisulla. Se savu kiertää täältä sitten ja lämmittää tätä uunia. Tässä on sitten toi vesiastia. Tuolla näyttää olevan reikä, mutta jos pohjassa ei ole reikää, niin se ei haittaa siinä tapauksessa. Joo, mä oikeastaan putsaan ton kannen vielä tosta. Siinä on tosi paljon nokeaa ja sitten vielä toi aliluukku sieltä, niin eiköhän me sit olla valmiita tyrkkäämään toi hella paikalle. Jaha, mites päin nää oli? Tää on halki tästä.
mutta ei ehkä vaikuta käyttöön. Kunnon palapeli, mutta eiköhän se siitä kun sen pari kertaa kassaa, niin muistaa sitten mihin mikäkin meni. Kuule, sit työnnetään tää vehe paikalleen ja me vetästään tupaa lämpimäksi. Noniin, nyt meillä on hella paikallaan ja ei laitettu palovillaa nyt tonne sen kummemmin, koska tätä varmaan venkslataan muutaman kerran vielä ees takaisin pois ja takaisin paikalleen. Niin se on nyt siinä sillä tavalla, tuskin se vuotaa niitä savuja pihalle. Laitetaan tuleet, tällä kertaa ei laiteta alas, laitetaan tonne ylös. Siitä tuli niin paljon sanomista. Niin katsotaan saadaanko me lämpeämään tää systeemi. Meikä teki tämmösiä pikkutikkuja tänne, niin pistetään niitä sinne vähän pohjalle muutama ja sit sytytellään saksalaisilla tulitikuilla. Ne saksalaiset saa ainakin Lapissa tää tulitikun sytty. Aika kauheeta. Kato, syttyykö vaan. Akuankkaruotia. Tässä on isoisän vanhat käsityöt. Vuotoraaputi. Myös mietin, että kun eihän nämä ole mitenkään tiiviit kuitenkaan. Paitsi sitten kun siihen tulee vähän nokeaa jossain kohtaa, niin sitten se varmaan vähän tiivistyy. Mutta että työtäänköhän se aina väkisin vähän savua näistä sitten. Tää rupeaa muuten aika nopeasti lämpeämään. Tääkin on jo ihan lämmin tässä. Ja kai se tällä tulella jo työntäisi enemmän savua sisällä, jos se ei vetäisi. Mutta tää varmaan pitää kuitenkin niin lämpölaajentua ja karstottua, että tää kaikki savu ei tule täältä pihalle, koska nythän kun tää tuli jo täällä ylälaarissa ja se kiertää täältä tänne, niin väkisinkin se tulee sitten läpi näistä raoista, koska eihän tää ole mitenkään tiivis ennen kuin se tulee sitä nokeaa ja se lämpö laajentuu. Ja toisaalta voiko myös kosteus ruveta haihtumaan täältä sitten, kun tää on ollut niin pitkään käyttämättömänä. Että, koska ei tää haise savulle sillä tavalla niin kuin... Ei niin pahasti. Onko kuuma? Ei tuohon kyllä kättä tee meidän laittaa. Mene! Käydään kattoo nyt ylhäältä kuitenkin, että vuotaako siellä meikä palovillasta tehdyt tiilet. Täälläkin alkaa olla ainakin hyvä käry. Kevyet kynsitulet piti tehdä.
Siinä on meidän number uno. Palovilla-tiili. Ihan hyvin näyttää pitävä, ei falskaa. Täällä on meidän toinen. Toinen reikä on tilkitty. Ei oo ullakolla hätää mitään. Mutta taas tullut ehkä laitettu vähän liikaa niitä puita tuonne alakertaan, kyllä jo ihan savussa. Mutta tuleekohan sitä piipusta savua, sehän meitä kiinnostaa. Vaikka torppakin on koko savusauna, niin kyllä tuota piipustakin jotain pihalle tulee, et ei se kaikki sisälle työnnä. Tässä on ihan lämmin. Joko täällä hanskat palaa? Kyllä jos sitä nyt muutaman kerran lämmittelee, niin tapansa näyttää. Että nyt se vähän sen puski sitä savua tänne sisällekin, mutta kyllä se sitä uloskin asti sai ja kyllä on kuuma. Täällä vielä tulee. Siellä on nyt hiilos. Hiilos parhaimmillaan. No, nyt tämän hormisysteemin kanssa on temuttu jo monta jaksoa ja monta kertaa. Nyt se alkaa olla sillä päätöksessä, että tää vetää. Muutaman kerran vedetään tää nyt lämpimäksi, saadaan sinne sitä nokeaa ja tuon lämpölaajentuminen kondikseen. Kun tää tuottaa täällä lämpöä ja saadaan tonne vaikka vesikin kiehumaan, niin se mahdollistaa meille seuraavat asiat. Me päästään lämpimällä vedellä sitten kokeilemaan, että mihin ton vessan viemärit vetää, koska se on ihan kysymysmerkki. Sitten katsotaan kaivot. Ja sitten kun tän saa lämpimäksi, niin on vähän mukavampi alkaa purkamaan täältä sitten tätä tupaa ylipäätään. Aikamoinen hommahan tässä oli. Väliaikaisesti meille tuli tonne nyt näitä palovilla-tiiliä. Mutta ne on nyt väliaikaisesti, että savut menee pihalle. Torppakaan ei vielä palannut. Eikä me usko, että se tästä nyt kärvähtää. Ei mitään. Tästä on hyvä jatkaa. Nähdään seuraavassa. Se on moro.